tätä edellyt toisen albumissa sitten julkaisunsa. Ja julkaisussa kynnyksellä bändi oli kokenut pahoja takaiskuja esimerkiksi Battle Hymnsin jälkeen. Se rumpali Donny Hamway kypsy tosiaan siihen bändiin ja lähti pois. Ja sitten tuli legendaarinen Scott Columbus. Ja historiahan tietää, että miten klassisen kokoonpanon sitten oli kyseessä. Tietenkin yhtyä sitten niin yllättäen levyyhtiö Liberty purki levysopimukseen, ja tässä kohtaa oli onni käänsi kasvonsa monovaria kohti ja positiivisia asioita alkoi tapahtua nopeasti. Mielenkiinto bändin kohta on erityisesti Euroopassa nousu jo silloin, ja esimerkiksi Music for Nations Englannin osaston kanssa solmittiin sopimus. Erityisesti alkuperäinen suunnitelma oli julkaista muutaman biisimittainen EP, mutta tästä luovuttiin ja sitten ryhdyttiin levyn tekoon. Ja levy sai nimensä sitten In the Glory Ride. Albumin aloittaa hyvinkin Barlotti. Ristiriitaisen vastaanotossaan kappale nimeltä Barlotti, mutta yleisnimi nimittäin synkkä painostava sekä raskas nopealla temmolla kulkevia biisiä kelpoitettu mukaan. Muutaman näistä Barlot valittiin käynnistämään sitten kuitenkin levy. Ja biisihän alkaa jos se on vähän semmonen, jossa Barlot valittiin, vaikka se on valkkaava ja minuutin mittaisella introlla, jossa tarinan päähenkilö harrastaa seksiä nuoren tytön kanssa. Silti on niinku Barlotti on se pääbiisi. Intro on muuten sikäli huvittava semmoinen juttu siitä, että toisi esimerkiksi sitten siitä sitten on jää kiinni siinä pariskunta ja sitten sävellys ei ole missään nimessä huono, mutta todellakin niin sitten lähdetään tuohon seuraavan biisi on Secret of Steel. Tässä kappaleessa vauhtia pudotettiin huomattavasti ja tilaa annettiin biisin instrumentaalisosalle. Se on jäänyt epäselväksi, että kokoonpanon osaaminen on sellaisella tasolla, jolla harva soittaja pääsi esimerkiksi Sexless Steelin kitarasoolo on komeaa kuultava. Ja myös basisti John DiAmo väläyttelee, mitä instrumentaalinen voi tehdä. Vokalisti Eric Adams ei vielä päästetä yhteen täyteen iskuun, sen aika tulee kyllä sitten vähän ajan päästä. Blows of Metal on sitten kappale, joka on suomennettuna teräshanskat. Ei voi olla, kun mietitään tämmöistä hyvinkin metallista, että miekat, hyvin lihaksikkaat miehet, rastaiset hevoset, kaikki tämmöistä. Biisi alkaa semmoisella raskalla linjalla, vaikka nopeampi edeltäjässä mieleen tulee Manovarin seuraava levy oli sitten Haalto Englanti, jolla se on sitten jo täysin omissa jutuissa. Pääosa varastaa kitaristi Rosti Boss, joka päästelee sooloja kuin riivattu. Vaikka itse kitaririffit on suoraan sopii esitykseen täydellisesti, Leather of Metal, Speak and Change, niistä on oikeat metallihanskat tehty, eli Blows of Metal. Gates of Valhalla on sitten kunnon manovaaria, ei pistä pitkiä teoksia, Gates of Valhalla on todennut totta, on sellainen. Se alkaa sellaisella rauhallisella akustisella kitaralla, mutta Adamsin laululla käynnistetty intro kestää varmaan pari minuuttia, ja sitten bändi lähtee niin kuin kokonaan irti lähtee. Ja pääosassa on tuntuu olevan useampiakin huomio kiinnittynyt Scott Columbuksen toimiviin juttuihin, mutta sitten kuitenkin Adams pääsee kokeilemaan äänijänteitä oikein kunnolla todenteolla. Roste Bosin soolo on aivan miljoonan huipulla. Ja biisihän on tituleerattu Viking Metal bändille Valhalla teemalla. Totta kai siis Odin mainitaan kyseessä siinä. Hatred on In the Gloryn vahvuus siinä, että Hatred on junnaava, raskas, hidas esitys, joka tuo ajoittaa mieleen jo Black Sabbathin Doomin. Tosin Black Sabbathin Doomi on hieman reilun 2 minuutin aikana nähdään selväksi, että kuka on niin kuningas ja johtaja Eric Adams. Hän kiljuu, karjuu ja tekee kaikkea mahdollista. Ja kuuntelukertojen myötä biisissä on erityisen hyvä blues-biittiäkin siitä löytyy. No sitten Revelation suluissa Death Angel. Vahva biisi, Iron Maidenin laulukomppi. Sanotaan, että etenee samalla kuin laulukompilla kuin Iron Maiden. Ja sitten kuitenkin sitten mieltyvät tulevien levyjen sävellyksiä lähinnä Haalto Englannin Sing the Homerin aikaisin, mutta tempo on jälleen nostettu huomattavasti Hatredin vastaavasta.
biisi on koko bändin niin näytössä sekä soiton että laulun saralla. Kappale ei ole miksi keksi mitään moitettua. Se istuu kokonaisuudessaan. Tätä kyllä kelpaa kuunnella, mutta Revolution valmistelee kuulijan viimeisen taiston hurjan päätösbiisin vastaanottamisen, joka on Mart of Reverence by The Solidarity of Death. Siis Manovarin tuotannon viimeinen biisi, jos mietitään sitten, että biisi löytyy tietysti Tribune Steeliltä, joka on sitten taas aivan eri luokka, mutta tämä Mart of Reverence, Solidarity of Death on yli 8,5 minuutin sävellys, joka laitetaan niin käyntiperinteisellä introlla ja se rakennetaan 3 minuutin jälkeen alkaa akustinen kerronnallinen osuus, jossa Bros de Bos ja Eric Adams vetävät niin pari tarinaa minuutin välein kahdestaan. Ja sitten kunnes palataan taas alkuperäisen teemaan entistä hurjemmalla pauhulla. Tämä päätös haastaa kuulijan koko mitalla, sillä se on rönsyilevä, helvetin pitkä ja kannattaa antaa tilaisuus kuunnella tämä mahtipuolisiseksi tullut biisi. Ja sitten niin kokonaisuudessaan niin Into the Glory on erikoinen Manowar-albumi, se nautti suurta arvostelua fanien keskuudessa, ainakin vanhojen fanien keskuudessa. Hittibiisiä tai ei, kuitenkin bändi on tehnyt tämän 40 vuotta sitten, niin tämän voi sanoa, että tämä on klassikko tatuksen saanut löy. Ja sitten vielä miettii, että siinä on, mä et näyttää legenda, Orson Welles puhuu intron. Mutta ei tässä nyt sitten. Loppuun soundiltaan tämä on ihan klassikkolevy, tämä kuuluu niin kuin ihan oikeasti 5-5 levyä, mutta Into the Glory on sikäli voimakas näyttö yhtiöltä, jonka missio taistella kelvotonta metallia vastaan, esimerkiksi Dead Walls Metal. Eipä tässä muuta. Tässä kun nyt ei anneta kuitenkaan mitään pisteitä tällekään levylle tämmöisessä niin sanotussa hienossa linnatunnelmassa, että teen tämän arvostelun, niin kuitenkin sanon, että jos sitten ajattelee niin kuin biisteitä, niin no, se on klassikko, sillä selvä.